go. Monta aset sulla? Ei ihan ole vasta jälkeä. Pakko vaan ennen tehdä. Käytkö? Se oli tampu kolme kokeita, kun mä lappaan tän yhden. Ei toveli tilta tohon. Sano, se näkyy jossain kyllä ylimääräisen kuin. Avaidaan kans vähän asetelma. Vittu. Tää on hyvä, tää saatana norrin kiväri. Vittu. Saatana, missä... Missä nyt oot? Häh? Ah. Vittu. Ah, niin, tässä ei oo foilamakin, joo. Mä oon tää katoa vielä. Taas. Ai saatana, kova. Samaa mielestä. Yes. Joo. Mitä tää meni kattoo tää paska, mä putosin alas taas. Missä sä oot? Moro. Mitä? Thank you.
Näköjään ihan alas. Mä en tiedä missä oot. Ja mä oon tuolla lähellä, niin pystyy kans vittu. Aa! Saatana! Oliko se Hedu? Kuulet vain niinku putoamassa siitä reiästä, kun sä oot... Aa, on sama homma. Taas tää yhä. Vittu. Helvettiä! Onko se noskope? Oli pakko ajaa. Mä en luota niihin yhtään ikinä ite. Joo, sit. Tää oli kupaa suicide. Vaikka sen sun piitas läpi löytä. Ei se ole vani. Tää on vaikea. Pitää joku areena, missä ei ole mitään blokkia. Ihan vaan. Tää pelikirja jatkaa mut. Oi, se on se, se on hyppää nyt saatana. Mä en voi hypätä tästä, noni. Oh my god. Ota joku hieno nyt tähän. Aha. Tänä. Joo. Mennään trappiin. Saa alhaalla ylhäältä. Jaa! Mä sanon, että mulla loppuun tuli, mulla oli kaks. Hei, vittu, tää on hyvä skäri. Ai, mulla loppuun tuli. No niin, yes. Nyt on tarpeeksi. Joo. Ne pikku tempi. Ei saatana.
Noin. Eli voisi tässä kirjoittaa dokumentti, että sä oot 2 kertaa vaan parempi snipulla. Melkein.